Voi hitsi. Nyt löytyi Saimalta kyllä kiva paikka. Lintusalon länsipuolella niin on tämmönen Nestorin paikka. Ja täällä on nimittäin lettukioski. Tilasin just letut ja ne on tuolla valmistumassa pikkuhiljaa lettukioskissa. Mutta tässä on Nestori tässä takana ilmeisesti. Ja Nestorilla on joku tarina, jota en vielä tunne, mutta meinasin tässä nyt kyllä hetkeksi pysähtyä ja tutustua tähän paikkaan. Ja tää vaikuttaa kyllä tosi mielenkiintoiselta. Täällä on erittäin ystävällinen henkilökunta ja heti tulivat vastaan laiturille ja yötäkin voi olla. Saunat löytyy. Tää on ihan uusi juttu. Paikka on ollut auki 3 vuotta ja tää on tossa väylän varressa. Ja hyvin helppo on tulla. Laiturit pikkasen on semmoset, että pientä soveltamista vaatii toi kiinnittäminen, mutta nyt löytyy kyllä tosi kiva kesäpaikka. Nätti paikka, tämmönen lettukahvila Lintusalon länsipuolella ja veneily Saimaaseen. Tästä tehdään juttu aivan varmasti.